laihia. Laihia? Tästä keksittiin joku laihia. Vitsi. Joo, mä uskon. Joo, hyvä. Minkä ikäinen? Se on 2 vuotta ja 2 kuukautta. Joo. Sieltä on vissiin kuva. Joo, tuo punalippu. Onko muita koiria? Ei. 2 takaraa. Kouluikäisiä. Asutteko minkälaisessa? Maaseudulla, mutta kun tein sitä maalaistaloa, mutta maaseudulla oma kotitalo. Onko se irrallaan pihamaalla vai onko sillä tarhaa aitausta? Se on oikeastaan, silloin kun ollaan itse pihalla, niin se on irrallaan siinä. Pieni aitaus, joo, mutta vähän sieltä irrallaan. Mitä harrastaa? Hakkua, PK-hakkua. Ollaan nyt vuoden verran, että nyt PH pitäisi sitten suorittaa, että siinä rupeisi olemaan sitten vähän. Toki siinä on rullakoira. Rullakoira. Onko se sinun päätös se rullakoira vai kukaan? No sen on päättänyt, mä oon semmonen hyvin vihreä siinä hakuporukassa, mutta siinä on niin kokeneempia. Ja se jotenkin siinä heti alkuunsa sanoi siinä se yksi ihminen, jolla on rulla ilmaisu, että niin näyttäisi siltä. Ja mä oon yrittänyt sitä saada siinä alkuunsa houkutella haukkumaan ja en mä saanut sitä. Se niin kuin jotenkin paineesti silloin, kun sitä niin kuin käskyttää haukkumaan, niin se niin kuin reagoi muuten kuin sitten sopalla. Laukauksia on kuullut? On kuullut, joo. Ei ole välittänyt uskosesta? Ei. Ei, nyt oli just nää vedet laitettiin, ei. Onko mitään ikävää sattunut? Ei. On kuormia kaatunut päähän, mitä ihmiset potkinut tai... No, jos ei kakarat meitä tietämättä ole tölvässyt, mutta ei mun mielestä ole mitään ei sellaista. Se on tollainen vilpe, että me ei käydä missään koirapuistoissa eikä missään. Että sit jos joskus ollaan, niin kyllä se on vähän semmoinen, että se on niin kuin narttujen kimpussa, ei mikään gentleman ja sitten uroksille se vähän on kyllä kärtyysää. Sitä tuommoista taisteluleikkiä on leikkiä? No sanotaan, että enemmän saalisleikillä, koska se oli pentuna, siis olisi saanut paremmin, mutta kun ne pienet mutkut oli hanskoissa kiinni, niin ehkä silloin sitä vähän kieltiin. Mutta nyt mä oon yrittänyt tässä sanotaan puolen vuoden sisällä tuossa tottikussa ottaa patukkaa ja kyllä se silloin semmoinen ehkä pehmeä suu, että nyt kun mä opettelen kapulan nousua ja muuta, niin se on vähän semmoinen pehmeä suinen, mutta kyllä siitä nyt löytyykin vetoleikki. Sen kutsuma nimi? Kamu. Kamu. Joo. Kamu. Kamu. Onko Kamu? Kamu. Synnin tästä ylös. Ilma Okko. Okko Kamu. Ollaan paikalla. Hei, Kamu. Kamu. Tää. Täällä tuli pelata. Ota, vielä. Ja, hyvä, hieno. Ota. Hyvä, hieno. Ota kyllä pehmeämpää. On tuolla pehmeämpää. Hyvä, hieno mies. Hieno mies. Joo, hyvä, hieno. Hyvä, ota. Paremmin tietysti on aina selitystä. Paremmin taistelee, kun ollaan treeneissä. Pistää tuo äijä pois tuolta videolta. Hyvä, hieno.
Hyvä, hieno mies. Hieno mies. Ai, hyvä. Hyvä, hyvä. Hieno. Tää oli tää. Isompi lelu tuli, leikitään siitä. Vessa Sakari siitä. Me ohjailen tätä. Lässi pois. Haluatko vielä kokeilla? No mä tiedän, että kyllä se ottaa kotona patukkaan kiinni, mutta en mä tiedä, onko se nyt sitten tää tilanne semmonen, että niin. Jos haluat kokeilla kokeile millä tahansa. Joo. Kokeile vaan. Kato mikä täällä. Saanko mä päästään irti? Joo. Täällä. Ei karkaa. Hieno mies. Ot. Hyvä. Kato. Mitä? Otetaanpa isompi lelu esiin. Tule tänne.